No moikka kaikille! Nyt on pakko puhua vähän tästä vuodenajasta ja silmäjutuista. Nythän on maksan vuoden aikaa menossa kovaa vauhtia, eli valoisuus alkaa lisääntyä, silmäongelmat alkaa lisääntyä, eli voi sattua silmän pohjiin tai elohiiri saattaa tulla silmään tai lihaksiin. Iskiasoireet voi lisääntyä, migreenit lisääntyy, unihäiriöt lisääntyy, monellakin, ei tarkoita kaikilla. Koska ennen kuin me totutaan tähän valon määrään ja keho tottuu, silmät tottuu, niin sitten alkaa rauhoittua tietyt oireet. Mutta tämä asia, minkä takia mä halusin ottaa tämän videon tähän, niin oli se, että kun mietin näitä silmän paineita, kun otetaan ihmisiltä, niin jos moni tietää sen, että mitä enemmän on valoa, sen paremmin me nähdään. Mutta myöskin se, että jos ajatellaan, että nyt alkaa veri ja energia nousee lähemmäksi pintaa, ja silmät on pienet tuntoelimet, siellä ei pysy niin herkästi se verenkierto, varsinkin jos on verta liian määrällisesti liian vähän kehossa. Eli en puhu ferritiinistä enkä hemoglobiinista, vaan määrästä. Ja sitähän usein tulee naisille, varsinkin kun on kuukautiset ja joilla on synnytykset, ja miehille tulee väärän ruoan kautta tai leikkauksien kautta sitä veren vähyyttä. Eli sitten totta kai, jos ajatellaan taas, nyt kun alkaa veri ja energia ja lämpö nousee ylemmäksi pintaan, niin silloinhan silmät näkee paremmin ja ne pysyykö ehkä paremmassa kunnossa. Mutta sitten kun mennään taas syksyyn kohti, kun veri ja energia sukeltaa syvälle, niin ne ei jaksa ravita välttämättä se pieni verenmäärä siellä kehossa silmiä. Eli mitä meidän pitää tehdä itse myös, että saataisiin pidettyä siellä silmissä sitä verenkiertoa parempana, niin onhan niitä kaikkia itsehoidon ohjeita. Ja sitten mun mielestä edelleen se lämpö on tärkein. Niitä voi hautoa jollain silmämaskilla, mitä mäkin olen ostanut apteekista ihan, siellä on pellavan siemeniä sisällä ja silkkiä puuvilla on se päällinen, millä voidaan tuoda sinne silmiin sitä verenkiertoa. Mutta tämä, minkä takia mä tein videon, oli se, että mulla otettiin ensimmäisen kerran tai toisen kerran, mutta tarkoitus on puhua siitä vuodenajasta. Toukokuussa, kun mulla on otettu silmänpaineet, niin molemmissa on ollut vaikka 16. Mutta sitten kun mulla otettiin helmikuussa, mikä on taas se kylmä aika, ja veri ei ravitse pintaakaan, ja riippuu tietysti miten on itse syönyt ja tavallaan hoitanut sitä kehoa, niin pysyykö se verenkierto siellä silmissä niin hyvin, niin ne oli paljon niin kuin enemmän ne paineet silloin helmikuussa. Niin nyt on toisaalta mielenkiintoista, en mene sen takia nyt kesäkuussa, koska mun leikataan nyt toi toinen polvi tai vaihdetaan se tekonivel siihen, koska liikkumattomuuskin aiheuttaa sitä, että verta ei pääse koko kehoon ja verenkierto ei pääse koko kehoon. Eli verinesteet ja energia liikkuu siellä kehossa niin kauan kuin me liikutaan itse, mikä se ruoka on, että liikkuuko enää siinä vaiheessa, kun me istahetaan sohvalle katsomaan vaikka telkkaa. Niin sen takia on tärkein, mä itse niin mietin sitäkin, että silloin kun mä käyn treenaamassa ja kuntosalilla ja urheilen, niin mullahan on silmät lautasen kokoiset. Siinä mä huomaan, että se veri tulee sinne silmiin. Ja sama on siinä, jos mä juon kuumaa mehua, vaikka lämmitän vettä ja laitan sinne marjamehua ja juon sen lämpimänä, niin tulee heti sellainen fiilis, että itse että mä näen tosi hyvin. Niin sen takia on tärkeä se liikunta, ehdottomasti liike on lääkettä, tärinäliikunta, kaikki tämmöiset ja lämpimät ruuat vielä tässäkin vaiheessa. Sitten kun mennään kesää kohti, niin välttämättä ei tarvitse aina syödä niin lämmintä tietenkään, eikä tarvitse tietenkään talvellakaan syödä aina. Mutta pääsääntöisesti me tarvitaan lämpöä, liikettä ja sitä ruoka-ainetta semmoista, että se ravitsee ja hoitaa sitä kehoa ja tuo sitä verta takaisin elimistölle. Mutta näitä kannattaa miettiä, kun menee silmälääkäriin itsekin ja katsoa vanhoja jotain, kun on käynyt silmälääkärissä, että onko se ollut kevät, kesä, syksy, talvi, että onko ne huonommat ne silmänpaineet tai minkälaisessa kunnossa ne silmät on talvella ja kesällä. Niin nämä on aina semmoisia, mitkä herättää mielenkiintoa itselle. Ja totta kai silloin vaihdettiin toi tekonivel 23 syksyllä, niin mulle tuli tosi pitkä liikkumaton hetki. Niin silloinhan kehossa saattaa tulla paljon muutoksia. Mutta sitten taas kun lähdetään liikkeelle, niin kaikki lähtee liikkumaan. Ja tähän ihan loppukevennykseksi vielä, miettikää noita asioita ja kattokaa vähän niitä, että milloin olette käynyt lääkärissä, että onko niillä mitään merkitystä. Nämä on vaan sitä semmoista, kun tekee tätä työtä, niin mä haluan mielenkiinnolla katsoa, että pitääkö se paikkansa. Koska toisaalta kaikki varmaan sen tietää, että silloin kun on valoa, niin sä näet paremmin kuin syksyllä pimeässä. Kun kesällä on niin paljon aurinkoa ja valoa ja energia kiertää niin pinnassa ja me voidaan paremmin, me ollaan notkeampia myöskin.
Mutta tähän ihan loppukevennykseksi haluan vaan kertoa edelleen siitä, kun johonkin mä laitoinkin Facebookiin omille sivuille, mutta siitä mun yhdestä asiakkaasta, 96-vuotiaasta, niin ajatelkaa sitäkin, että teräväkö mikä? No tietysti ainahan geenit ja kaikki tämmöisetkin vaikuttaa ja miten itse hoitaa itseään. Pelaa korttia ja jumppaa. Hän sanoi, mä en muista nyt, voi olla, että mä valettelen, mutta olisiko 2 kilon painot, niin jumppaa niitä käsivarsia. Niin tähän pöydälle, kun se meni makaamaan, niin se meni omilla käsivoimilla tuohon 96-vuotias. Niin sen takia niin tämä on mielenkiintoista aina, että ei ne lihakset pysy siellä vahvana yhtään, jos ei niillä tehdä mitään. Me istutaan ja kävellään vaan. Ja sitten kun pesettekin vessan tai pesette ikkunat ja ajattelee, että itse kun on paikat kipeänä, kun niitä ei ole liikuteltu. Niin sen takia se tärkeä on se omaehtoinen jumppaaminen, vaikka ostaa jotkut pienet painot ja vaikka telkkaa kattellessa tekee sitä. Ja menee istuu sohvalle ja nousee ylös, sohvalle ja ylös. Että sinne tulee sinne jalkoihin kanssa voimaa. Että ei käy silleen, niin kuin autoin tuossa oman talon asukkia yhten päivän, kun se kompastui, niin silloin oli semmoinen kassi mukana, mitä se veti talvella. Oliko kevättalvella ihan sama, mutta kaatui siihen pihalle, niin mä menin auttaa sitä, niin ei se päässyt niin omina avun yhtään sieltä ylös. Niin tavallaan se, että pysyisi semmoinen tietynlainen jämäkkyys niissä jaloissa ja ehkä se tasapaino vielä, että katsottaisiin, vaikka laittaisi jonkun nauhan siihen lattialle ja kävelisi sitä nauhaa pitkin tai nostaa toisen jalan ylös ja pitää vaikka kädellä vähän kiinni ja sitten taas toinen jalka. Niin se auttaa kuitenkin siellä koko ajan siihen tasapainoa parantamaan, lihastasapainoa parantamaan. Ja niin kuin edelleen sanoin, että se tärinä liikunta, jumppa, kaikki semmoinen, jos ei pysty hirveästi täristämään, niin tehkää vaikka, pitäkää jostain kiinni ja tehkää tämmöistä. Niin se keho heiluu, sisäilmet saa liikettä, suoli saa liikettä, virtsarakko saa liikettä, niin silloin me pysytään terveempänä. Mutta kaiken kaikkiaan tämä ajatus lähti vaan siitä silmäjutusta, kun mä kattelin vanhoja lappuja, mitä löysin kaapista, niin mä katsoin niitä, että miten voi tälleen muuttua vuodessa tavallaan se, että mikä se vuoden aika on. Mutta menen jossain vaiheessa, sit kun on tekonivel vaihdettu ja sitten ehkä ensi vuonna sitten vasta kesällä. Mutta ei mene talvella. Mä haluan katsoa, että onko se kesällä vielä parempi. Koska se on mielenkiintoista. Ja sitten totta kai, kun pääsee liikkumaan. Koska onhan siinäkin iso ero, että 2024 otettiin ja ne paineet oli niinku, eikö miten ne meni? No, mutta joka tapauksessa paineet oli paremmat toukokuussa ja huonommat helmikuussa. Eli just tämä, että mikä ei liiku siellä talvella niinkään, tai liikkuu varmaan, mutta sitten taas toukokuussa liikkuu paremmin, koska kaikki veri ja energia on lähtenyt liikkumaan paremmin. Mutta ei mulla muuta tällä kertaa. Morjesta!